Haukilahden kadulla vain parin metrin päässä Hämeen tiestä sijaitsee kaksi kivipylvästä. Ne muodostavat puolet Helsingin vanhoista porteista, joiden läpi pääkaupunkiin kuljettiin runsas vuosisata sitten. Toiset kaksi kivipatsasta seisovat Mannerheimin tiellä Töölön tullin kupeessa. Helsingin pinta-ala on muuttunut monesti, mutta sen muutoksesta on vain harvoja muistomerkkejä. Kaupungin muoto on vaihtunut pienestä maatilkusta tämän päivän 640,000 asukkaan pääkaupungiksi. Helsingin vanhoja rajoja on kuitenkin hankala jäljittää kävelemällä. Mainosteksti jatkuu alla. Mainos päättyy neljän kivipaaden lisäksi rajoista muistuttavat kartat, valokuvat ja maalaukset. Erikoistutkija Martti Helminen öhtötpsuu.hs.fi hakuhaulla Query Martti Helminen kaupunginarkistosta karsastaa jo porttinimitystä. Monissa muissa kaupungeissa on nähtävissä hienoja portteja, mutta Helsingissä portteja voisi kutsua tullipaikoiksi. Alla olevia vaihtokuvia koskettamalta näet, miltä Helsingin rajalla on näyttänyt ennen ja nyt. Kaikki tullipaikat eivät ole säilyneet, esimerkiksi pitkän sillan pohjoispäässä seisoi 1800-luvun puolivälissä venäläinen sotilaspartio vartioimassa, kuka tulee ja menee Helsingistä. Pitkän sillan kohdalla päättyi Suomen pääkaupungin raja. Suomen silloinen suuriruhtinas Nikolai ihtetpsuu.hs.fi hakuhaulla Query Nikolai ei ollut kaikkein lepsuin tsaari. Hän muun muassa tiukensi sensuuria ja perusti salaisen poliisin, jonka tehtävänä oli valvoa kansalaisten toimintaa. Silloin Helsinkiin ei päässyt kuka tahansa. 1864 pitkän sillan tullista ajoi parhaana markkinapäivänä noin 2000 hevosta päivässä. Tästä rajapyykistä ei ole enää jäljellä minkäänlaista merkkiä. Venäläissotilaiden vartioiman rajan olemassaolosta kertoo kuitenkin esimerkiksi maalaus, jossa poutainen kesäpäivä hellii Siltasaaren takana näkyvää Kaisaniemeä. Kaupungin rajalla, nykyisen eduskuntatalon kohdilla seisoi tulli 1860-luvulla. Tiellä näkyvän tullipuomin taustalla kohoaa Turun kasarmi, jonka tilalla on nyt lasipalatsi. Järjestyksen valvontaa ei ollut tarpeeksi ja ongelmaksi muodostuivat hevosilla myyntipisteille kaahaavat torimyyjät. Jokainen, joka veti ajoneuvoa, maksoi 1860-luvulla 4 hopeakopeekkaa Helsinkiin pääsystä. Espoon tullia onkin nimitetty 5 pennin tulliksi. Tämä aiheutti jatkuvaa rähinää rajalla. Tullimaksu oli säädetty paljaan maan ajalle, joten heti kun lunta oli vähänkin maassa, moni kieltäytyi maksamasta. Kivipaadet jakoivat alueen Helsingin kaupungin ja pitäjän välillä. Idässä katua pitkin suunnattiin Hämeeseen, lännessä Espooseen. Reinholdhausenin öhtötpsuu.hs.fi hakuhaulla Query Reinholdhausenin ottamassa kuvassa hevoskärryt olivat matkalla porttien välistä Helsinkiin vuonna 1907. Vain vuotta aiemmin porttien taakse jäävä kumpula oli liitetty osaksi kaupunkia. Taustalla oli Helsingin nopea kasvu. 1870–1910 kaupungin väkimäärä nelinkertaistui. Naisseurue kävele Helsinkiin Signe Branderin öhtötpsuu.hs.fi hakuhaulla Query Signe Branderin ottamassa kuvassa vuonna 1908 pian sen jälkeen, kun Töölö oli liitetty Helsingin kaupunkiin. Nykyinen Mannerheimin tie tullinpuomin kohdalla oli metsittynyt 1900-luvun alussa. Yksi muistomerkki porteista on huoltoasemasta tunnetun Töölön tullin nimisäilyi. Töölön tullin lähettyvillä seisova pylväs muistuttaa paikalla toimineesta 5 pennin tullista. Töölön tullin lähettyvillä seisova pylväs muistuttaa paikalla toimineesta 5 pennin tullista. Kuva Rio Gandara HS kartoista näet, miten Helsinki on muuttunut.